Herra Jumala, sehän toimii. Minä olin täysin varma, että kun painaa live-nappia, niin todennäköisesti koko galaksi räjähtää. Ei kun vaan erittäin hyvää ja kaunista sunnuntaita ja äitienpäivää koko Suomi-striimin Gansalle. Ai et, bajonettaa tiedossa. Mikäpä on porukalla meininki näin sunnuntai-aamun? Oletteko kahtunut sinut ristissä koko maratonin alusta loppuun tottakai? Mipsu mua väsyttä. Minuakin väsyttä. Oli semmoista hyvää striimitekkiä tässä. Menin illalla nukkumaan. Ja ei nukuttanut, koska miksi mä nukuttais? Ja sitten nousin, että no, katsotaan nyt. Pistetään striimivehkeet kunnolla kasaan. Ja koitin startata PC:n ja koko PC levisi. Käytin siinä sitten 4 tuntia yöllä aikaa siihen, että pistin kaiken takaisin kasaan ja laitoin striimijutut valmiiksi. Niin poispäin. Kerkesi tuossa jonkun 3 tuntia nukkua. Ihan hyvä meininki. Onneksi on tämmönen vähän subbar-kamera. Niin tota, ei näy naamasta niin hyvin, että jos väsyttää. Tosiaan Bayonettaa pelataan tänään. Sitä ollaankin kovasti huudellut chatissa. 2010 vuonna julkaistu Platinum Gamesin mestariteos. En tiedä, onko Platinum ikinä tehnyt parempaa peliä kuin Bayonetta. Paljon niillä on hyviä, että ei sinällään kannattaisi vertailla, mutta tämä on, sanoisinko, semmoinen oma epoksensa. Kamia siellä meitä vahtii, että kaikki menee hyvin ja striimitekki toimii ja mikään ei räjähdä. Jospa ollaan joristu tarpeeksi ja pelataan mun peliä. Aloitetaan ihan alusta. Minä sen verran on tätä PC:llä testannut, että peli toimii. Mutta muuten ei ole tullut pelattu. Aikoinaan huomattiin tuossa niinku vilaukselta boksiversiossa, tai siis kaikissa versioissa totta kai latausruudut on vähän niinku semmosia training groundeja, missä voi treenata komboja ja muuta. Mutta nyt pelataan PC:llä. Ja sitten tää peli tulee vielä tommoselta NVMe kovaa levyltä, joka on suoraan emossa kiinni, joten latausajat on noin 0.5 sekuntia. Sitä ei ihan kamalasti kerkeä treenata juttuja siinä välissä. Sekopäisyys alkaa tietysti välittömästi. Mikäs sen parempaa kuin nappien painaminen? There once existed 2 European clans who served as overseers of history for the powers that be. On vaan semmonen muistikuva, että tässäkin pelissä on jonkinlaisia äidillisiä elementtejä. Kun tuossa nyt oli viime streamingissä puhe asiasta. The clans paid each other great respect, and their efforts to maintain the balance between them defended the just passage of time. On kyllä hyvä, että saa välittömästi vähän pelituntumaa. Ilmoittaa oikeastaan minkäänlaisia steikkejä. Saa vaan pieksää menemään ja vähän fiilistellä, että miltä se peli tuntuu. Se on niin kutsuttua hyvää game designi. The once harmonious clans fell into disagreement and stoked the flame. Sugar of God. Monet vois kyllä väittää, että Nier Automata olisi ehkä parempi peli Platinum Gamesilta. Se on hyvin subjektiivista. En pistä vastaus joku niin ajattele. En pistä yhtään mistään mielipiteestä vastaan, että ei sen puolella. Hänkin on Nierin pelannut, se on kyllä helvetin hyvä peli, se vaan on silleen niinku eri tavalla hyvä ehkä. Ehkä tästä kompatista tykkää enemmän. Se tuntuu pitkästä aikaa hyvältä kontrolloi. Sitä on varmaan 10 vuotta, kun minä viimeistä pelaan. Silloin, kun se tuli alun perin. Muistaakseni just tammikuun 2010. 2009 tuli Japani PSN puolella demoa pihalle ja sitä minä pelasin ja olin välittömästi täysin rakastunut.
No minä varmaan pikkasen silloin, kun Wii Ulla tuli Bayonetta 2. Ja siinä mukana tuli myös se uusinta versio 1, niin varmaan kokeilin vähän, mutta ei silleen niin kuin aikuisten oikeasti tullut pelattua. Rounding up the battle-weary witches with little resistance and subjugating those who wish to continue the struggle. Human faith in the miracles of their god. Tekstitykset voisi laittaa päälle kohta puolelle. Saako niitä vielä? Tekstit. Kyllä, kiitos. No. Japanikieliset tekstit. Come on. Okei, okay, sitä ei voi vaihtaa. No, sitten otetaan kokonaan ne pois. Ei se ole niin tarkkaan. Ne jää kuitenkin päälle. No ei se ole niin tarkka. Antaa semmoista omaa flavoria. Natsinoittiin. En tiedä, miksi tuli natsit mieleen tuosta lentokoneesta. Monikansallinen striimi nimenomaan. Se oli niinku tässä juttun. Yhden kohtauksen verran katsotaan japanilaisia subtitleja. Suoritamme asioita. Ai et. Koska se ei ota välittömästi, niin ei mene progressiukka. Vaan semmonen perustuntuma tästä pelistä, että sitä ei tässä nyt varmasti kerätä läpi pelata, mutta siitä saattaa jää semmoinen niin kuin primaali himo, pieksää enkeleitä nyrkillä naama. Joutuu ehkä sitten omalla ajalla jatkamaan. Reap Platinum Games. Kaikista S-rank, totta kai. Eihän mihinkään muuhun ei niinku tyydyt. Kamiaa! Kolme tuntia jynsätään tätä ensimmäistä tappelua. Even Oleg Mended Destroyer gets scrambled in the end, right? You know, I still don't get why the hell you dragged me out here for these things. I just drop off the merchandise. Hey, bet you can't guess what today is. I'm on the way to the city of Worms. Reading the good Lord's book ain't gonna do much. People been waiting for this asshole to get whacked for ages. Please. Hell, look around. There's no love lost for old Humpty Dumpty. But you gotta keep the outfit happy. We don't take care of him. Tekään pitkä Bayonetta on. Varmaan 190 senttiä. Tai sitten Vincenzo on vaan tuommoinen 150. Näyttää verrattain korkealta. Without good-hearted souls like us to put these bastards 6 feet under, where'd society be? Of course, the pay's not bad either. Just sopii. Nimenomaan. Jesus, you really get into this shit, don't you? If it were me, I'd be praying he ends up barbecue, or at least sunny side up. Heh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 
You can keep praying, but the only way this guy's meeting the Lord is if God's hungry for breakfast. Speaking of hungry, we done here? My kids are baking me a birthday cake tonight. Cute little fuckers, I tell you what. Well then, adios. What the fuck? They're here? For this douchebag? Ah! I hate this damn light. I can't see a thing. Oh! Minä aina joka kerta, kun aurinko alkaa paistaa. See them, can't you? I see them. They are instruments of God, descending upon his heavenly rays to earth. Oh my God! Tarkoituksella en kahtunut teistä tässä peliä mitään kutskeneen. Tähän yllättyä 10 vuoden jälkeen. Kaunista. Yes, he's in. Next time you want your hands on me, you better make sure I'm dead. Now move out the way. Go! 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 Bro, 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 darling. If it ain't my good buddy Enzo, how about you get out of here? And I'm gonna have to go back in that hole chasing after the money you want. Do you naughty little angels deserve a good spanking? Semmon. Kaikki silmät kiinni. Äkkiä. Got quantity.
Tietenkin mitä hyviä on videopelit. Haluaisin nää storyboardit näistä kutskeneista kyllä. That was your last call. No more shots from me, Bayonetta. As long as there's music. I'll keep on dancing. Yes. Beautiful. Ai, se on lisää lyötinappeja. No. Mä kyllä kieltämättä mieluusti tappaa mun mainittumia. Noita aika. Ihanaa. Tässä ei tai olla vielä kovin kumpuisia komboja saatavilla. Ne yleensä päätyy ne isot kombot aina jättiläismäisiin noita haaroihin. Anteeksi raajoihin. Freudian slip. Älä lyö minua. Kombot asetetaan vekisemättä, nimenomaan. Niin, täällä oli tämmösiä enkelikusipäät. Balleroita.
ja innokkaasti dodki. Mä sinä makkaat siellä vielä. Hyvähän se välillä ottaa aina pikkasen läpi. Hyvä tappelu, musiikit on kyllä myös edelleen. Oops. Damn it, who did that? I just bought the damn thing. Haven't you figured it out yet? There's no quarter for you in this world. Arkusta tuli Rodan. Niin kaikki hahmot jossain välissä varmaan niin enemmän tai vähemmän selitetään pelissä, kun tuota, kuitenkin jo ensimmäinen osa kyseessä. Aikoinaan oli ihan originelli IP. Sitten kukaan ei tiennyt mitään. Rodan on semmonen... Älä lyö, ai koske. Rodan on semmonen alamaailman asekauppias. Sanon alamaailman, niin puhun helvetistä. Noin. No. Ei tullut platinaa, nyt se on pakko aloittaa koko systeemi alusta. Radon should be paying me for even touching these toys. You have any idea how much this is gonna cost to fix? How the fuck do I always get wrapped up in this shit? Engine still purrs nicely. Pekkaris luki Ed and Edna. About this little thing you've been looking into. En tiedä mihin se referoi, mutta se oli silti hauska. Let's have a quick chat. See? This is why I told you I was going home. I just got held up in the air by some invisible things, and you want an intelligence briefing? It never stops with you! You keep bellyaching like that, and you're liable to wake Eggman from the dead. And I don't think either of you would like that. Catch you later, Bayonetta. Something tells me you're gonna need a rush on our special project before this shit hits the fan. Wait, Rodan! What about Eggman? Such a popular chap. I bet they hate him down there as much as you did when he was up here. We just need to make sure he won't come crawling back when they kick him out. Nothing a flower bed can't fix. Fill her up. You heard the man. Finish up in 5 minutes or you're walking home to your cake and candles. What? Don't you leave me here! Hyvät musat. To pay for the damage. I tell you what, if I can see them bastards that did this to my car, forget about it. Enzo. Forget about it. Pay attention. How can you be so calm? You're still getting screwed in all this too. Of all the low-life scum in too deep in this town, I've never seen one get wrapped up in a fight with God's messengers. Dressed like a nun, too! When you end up in the afterlife, that's not going to be pretty. I can't help it if I like the little outfits. The toys are nice. 20 years ago, you woke up stuck in a casket at the bottom of a lake. All you can remember is that you're a witch. But now, you're stuck. Because you gotta sacrifice our halo-wearing friends every day, or they'll drag your ass back down to hell.
I know, I thought I got screwed. But being forced to slap around the divine for a living? It's really getting screwed. If I needed a biographer, you wouldn't be my first choice. I see to the funeral. You get me the information I asked for. That was our deal. Come on now! Look at my poor car! I'm working for free after this! At least let me get a drink at Rodin's before you start grilling me. The info I got is good. It's gonna get you close to finding the other stone in the pair and figuring out some of that lost past of yours. I swear. After jewels instead of cash, just like a girl. Jesus, can't you take a joke? Enzo, someone's given you a present. Hey. Too bad. I can't stand bugs. Yllättävä kulkupeli tälle motaarille. Päästäänkö me lyömään jotakin? Ei kai. Ystävä. Noita ystävä. What's the matter, Bayonetta? All that sleeping made you soft. Päästiin lyömään asioita. Slow-mo enkelibileet. Löikö se minua? Ja se tuolle. Aika ikävästi tehty minun mielestä. Arkadia luoteja. Jonkinlainen minipeli tässä on aina kenttien välissä. Puuttuuko on tästä jotakin objektiivien markkereita, jotakin vastaavaa?
Koska selvästi peli eteni sillä, että tekee noita teloituksia. Mutta ei peli ei kyllä halunnut infota siitä mitenkin. Katsotaan eteen, niin kun tuo tappelu nopeammin nyt, jos niitä käyttää vähän aikaisemmin. Yhtään yllättyys, jos on joku PC-bugi, jos puuttuu vaan asiat. Muuten tämä portti kyllä taitaa olla ihan hyvä laatuinen. Ainakin pyörii ihan kivasti. Ei silti, että tämä olisi mitenkään erityisen hyvän näköinen peli enää tässä vaiheessa, että parempi olisi pyöriäkin. Kaintelautuksen jälkeen siirtyy tähän. Se, että mitä tälle pitää tehdä, niin se on sitten meille kaikille mysteeri. Mietin, että pitäisikö se näkyä ui. Mitä se nyt oikein niin tapahtuu? Ehkä me tästä vielä 3 tunnin sisällä päästään joku hetki läpi. Onko meillä joku hoodie option? Ui on off. Hyvä, että nyt mä oon defaulttina tälle off. No, nyt se näyttää vähän paremmalta. Jopa oli hyvä. No, se pistää vähän sille uutta ylläriä. Ajattelin, että no, oot sinä ennenkin tätä peliä pelannut, niin... Pikkasen jos kuitenkin laitetaan haastetta. Okei. Okay. Torture Attack Mana... Se näköjään menettää kaiken, jos... ...ottaa dunkkuun. Ja oletan, että... Nyt on tarkoitus vaan tehdä näitä iskuja. Mä mietin, että olipa hämmentävä hetki, että... No, kai tässä on tämmönen tutorialipieksu vielä. Tehdään nyt jotakin. Kyllä se peli siitä etenee, mutta... Lentokone törmäskin seinä. Iskaa! Joo, oli kyllä vähän semmonen hämmentävä hetki, mutta... Luojan kiitos, päättelykyvyt oli meidän puolella. Noin. Ei tullut siitäkään platiina. Kombo-platiina tuli. Sepä oli hyvin hämmentävä, mutta hyvä, että tajuttiin ajoissa. Eikä sitten 3 tunnin kohdalla.
mä olisin ainakin blindina osannut arvata, mitä piti tehdä. Niin, kyllä. Se on niinku osa sitä peliä vaan. Vähän semmoista päättelyhommaa sinne välissä. Puhukotti minua. Se ei ole kyllä kovin kristillistä. Vai onko? Ei voi tietää. Ollaan vihdoin Roninin baarissa. Those assholes sure know how to get attention. Even perk the ears of the hotheads down home. You don't say. It's getting harder and harder to tell the worlds apart. Human world. Inferno. Paradiso. Who can tell the difference? Even harder with Purgatorio in the middle. Fight long enough in there and you'll really lose sight. Why the sudden interest in metaphysics? It's a balance, right? Even if some of them like messing around with the humans, we've all got a stake in the status quo. But people keep fucking around like this, the Book of Revelations is gonna look like Mother Goose. Heaven and hell are gonna go straight for each other's throats. Heaven and hell. It was an intensive keskustelu. I care. I've got my own problems to worry about. Something's up. Everything was a bit too bracing. And Enzo's tip makes the timing too perfect. This reeks of a setup. Someone in one of those lost memories calling you out. Pyssyjä. I got a little present for you. These babies are special. Built from an alloy the devil himself would kill to get his hands on. Don't break these, because they're one of a kind. Videopelit tapahtuu taas. I don't go in for strange offers. Then again, I'm getting a little tired of these weaklings they keep throwing at me. Maybe I should aim for something a bit more high class. Pounding them down tonight, baby. Not to butt into your affairs, but I'm pretty sure you got somewhere better to be. The guys you're up against aren't the type to wait for you to finish a round. Take your Batmanit. Enzo, her drinks are going on your tab, buddy. You did beat motherfucker. Täydellistä. Hyhyy, surullinen bronssi. No. Peli huijas. You dead beat motherfucker. Mä tässä saa pelata arcade-pelejä. Angel Attack!
Aiming fire on the angel targets to rack up high score in this thrilling shooting game. Kyllä. Välittömästi rupesi jännittämään. For each arcade bullet in your possession, you may fire 3 times during the game. Hitting multiple angel targets or aiming and hitting vital points on the targets will earn you bonus points. If you set the high score on this machine, you will be handsomely rewarded. Developed and distributed by your naughty friends at Platinum Games. Tämä on nimenomaan se tuhma osuus tästä pelistä. Jos pelaa huonosti, niin se pistetään sitten padin piikki, eikö niin? Niin kuin aina. Et kuollut. Aika ikävästi tehty. Ai headshot. Ei riitä pisteet mihinkään. Tää saatiin 28. 30 on minimi. No. Saahan Sonic ringiä. Tässäkin minikämä joo. Pikkasen, en nyt. Muutamia ehkä. Ei oo ainakaan semmosia, mitä olisi jäänyt ihan kamalasti mieleen. Totta kai me seivottaa, jos peli vaikka kaattuu. Ei pääse itkuun välittömästi. Ei kuulu sunnuntai hommiin semmonen itkeminen. So, I asked around and some whale in Europe is trying to fence a huge rock on the black market. He calls it the right eye, saying it's part of some set called the Eyes of the World. Fits the bill of what you're after, don't it? Now, here's the funny bit. The stone passes around the halls of power for hundreds of years, vanishes, and then the black market goes white hot for the thing. But the seller wanted an arm and a leg for it, to the point no one could stomach the price. So back goes the stone, but not before everyone figures out where the guy is. You're gonna enjoy doing this one, I bet. I love sticking it to the rich. Of course, when you do, don't forget your old buddy Enzo stuck his neck out on this one. Slide me a few fuzzles out of the rich guy's pocket for my troubles. Tämä onkin niinku Indiana Jones, mutta demoneita ja enkeleitä välissä. Late title screen. Että semmoista. So, this is supposed to be paradise? Joo, kyllä, hyvä. Kiitos, Lore. Voiko rikkoa tuolle? Totta kai. Ai että.
Kyllä siisti arkkitehtuuri. Yllättäen meni. Asa, et pisti hälyt päälle. The spear embedded in the wall is emitting a wondrous light and a resonant sound. Getting closer to it makes it glow brighter. It's as if it has some sort of ability to respond to a witch's power built in. No, sitten varmaan lyyvän sitä. No, aina se klassinen metodi. Ratko ongelmia. Näyttää ihan avaimen reijältä. Mikä tuo on? Bla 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 bla. Asia kunnus. Iso avain. Pystyykö se lyömään? Pysty, sikki. Onneksi tulikin just lyötäviä ystäviä. Oi! Jopa oli ihan käytännöllinen avain. Toivottavasti sillä saa se ovenkin auki, mutta... Nimenomaan Sonic Ringe. Vai on, että oikeesti sijoittuu Sonic Universumiin. Ei me nyt lueta mitään lorekirjoja. Techniques use your hair as a conduit to summon four demonic entities. Connect these techniques to punch or kick combos for a devastating finish. Ah, seconds. Liian nopeasti dodgenään. Pelotta. Ei saa witch time. Tuli iso kenki. Platina. Ei tule puhdasta platinaa, mutta platina nyt kuitenkin. Meillä kaikki pitää olla iso, paitsi Martin, joka oli mini. Se oli kyllä semmonen tosi söpö lasi. Näin sekunnissa. Liian aikasi. Nyy. Mutta witch time aikana pystyy kävelemään veden päälle. Koska miksipä ei? Recovery juttuja. Ylös, kiitos. Kolmas kerros. Ilmeisesti tämä on joku oikea kaupunki, jossa ihmiset ellä. Koska näkyy noita... Noita ihmisiä ympärissä. Vaikka ollaankin purgatorion puolella. No se on ihan siisti kaupunki ellä. Tämä on vähän niinku Pasilan asema. On niin kauan viime kerrasta, että... Minun muistikuva on hyvin samanlainen. QQB jos joutuu veteen. Todennäköisesti. It's making my buddies downstairs awfully nervous. And your point is... Kakkosessa ei ainakaan huku, mutta en muista, onko ykkös. The rat hole of a town you and I live in is close to both. But the Vigridians, it got a special air about them. They're closer to Paradiso than anyone should ever be. And that shit just plain creeps me out.
I guess I'm gonna have to set up shop here and score me some halos. These stupid rings are worth a fortune back home. Back home. Eli Sonic-universumissa. Spoiling for a fight. If you come across any of these, bring them to me. Brody menee aina Sonic-maailmaan. Ja sitten se ostaa Sonicin Black Marketilta kaikki ne aseet ja sitten tuonne tänne. Koska oikeesti Shadow on semmonen Black Market weapons dealer. Real cute. But let's get one thing straight. Your fights are yours alone. I'm only here to watch my handiwork in action. So don't get any bright ideas about coming to me for help. No. You get one thing straight. I'm not the slightest bit interested in the fact that you made these guns. If you get in my way, I will... How do the Americans put it? Oh, yes. Bust a cap in your ass. Right on. Tilly, there's another money. Right on. Yleensä se on niinkuin kuuluisa weapons dealer. Black Market Kingpin. Gates of Hell. Ei meillä täällä ole hirveästi resursseja. Voimme tietysti käydä kahtomassa, että mitä asiat maksaa. Simple grace is only the hottest of the hot items in my shop. If you are not sure what to go after, look for a face you can trust. Rodin. Nää sekunnissa. Coming soon. Ei oo vielä Sonic käynyt rundilla. Celine Slide. Onks saa 100 000? Mitä se tekee? Pystyy painamaan namiskaan ja pistämään Witch Timein päälle. Nää sekunnissa. Minun päästä. Tekniikoit. Air dodge. Stiletto. Otetaan air dodge. Mennään turvallisesti eteenpäin. Eikö tuolla baarissa ikinä ketään muita asiakkaita? Yksisarvisen sormi, meni sanoa sormi. Sarvi, suomen kieli. Hirveästi sakriin, että saa noita aksesoreja, joo. Olisi varmasti ihan tekemistä. Muistaakseni tässä on joku bossi, millä pystyy käyttämään jotakin tekniikkaa, jolla saa ihan helvetin nopeasti niitä rinkeleitä. Bayonetta onkin Disney Princess. Lady Gaga. Asseita voi ottaa myös käyttö. Ai, löi minuun. Ei oo kivaa sit tehty. Jaha.
yritettiin soida sitä tormea. Tuon sunnuntai. Koitetaan olla hiljaa. Tai ei naapurit häirin. Torvi. Se oli ihan käytännöllinen trumpetti. Aha. Iso ystävä. Beloved. Rakastetaan kovasti. On tommonen hyvin näyttävä jalokivi selässä. Pitäisikö sitä lyhyä? Sehän lähti. Olin unohtanut kokonaan tukkademonit. Rohikäärmes. Tämä oli hyvä semmonen välipala. Saanko mä tuo kirvesmukka? Musiikkia. Kulta. Saahan kirvesmukka. Vähän se kutistui tuossa matkalla näköjään, mutta... Musaa. Kaikki ovet pitää luonnollisesti avata aina potkimalla kaikissa hyvissä videopeleissä. Kerrankin tuli puhdasta platinaa, se oli ihan kätevä tuo kirves. Jaa. Saanko me lisää uusia ystäviä? Dafug. Niin vähän semmonen isompi. Edellistäkin isompi ystävä. Yhyy. Noita murhai. Oikeesti tappaa kaikki minun kaverit. Ai. Ei minun aivot riitä seuraamaan kahta päätä yhtä aikaa. Sinä punainenkin tulla täällä käymään. Ei sitä onneksi tarvinnutkaan murata kokoon.
kultaa vain. Jäähän kyllä aika pahasti vajaaksi tästä meidän puree platina haasteesta. Seitsemänsä tonnia on fyrkkaa, ei varmaan ole edes vörttiä käy. Noi. Jätkä löi oikeesti. Enää lyö. Tuntuu pahalle. Tulikin semmonen valokuvaussessi. Olisiko se voinut tappaa oikeesti? No ei varma. Jaa, sinä olit siellä. Vähän hataralta vaikuttaa nuo portaat sinun painolla. Kamera ei nyt oikein pelaa minun kanssa tätä peliä. Taas päästään kliimaksi tekemään. Ei kosketa, saatana. Voi kärmäksellä on kyllä hyvää päivä. Paljon safkaa tarjolla. Bow, bow. Ja se olikin siinä. Ensimmäinen chapteri pelattu. Siellä oli jotakin salaisia tappeluita välissä. Saatiin kuitenkin kiiltävä kultapatsas. Saatiin kuin missään vaiheessa arcade bulletti. Ilmeisesti. Aika ikävästi tehty. Tuli vähän paremmin pisteet. Saadaan ehkä jotakin lelui. Ai että täällä on vaikka mitä. Red hot shot. Magic flute. Causes heavy damage to any nearby angels. Automatically used when vitality is depleted. Okei, me otetaan tämmönen jättiläistikkari. Saa vähän HP:tä hiilettua, jos tulee semmonen yllättävä tarve. Holy City of Vigrid. City of Deja Vu. Voin käydä shoppailemassa. Well, well. An Angelic Kim's Gold LP. Got your hands on something awfully rare, haven't you? That thing is the perfect bait to coax out some of hell's uglies. One note hits their ears, and a damn who's who of Inferno comes pouring out of the inner circles. Then I can use them to breathe life into what I make best. Weapons of mass destruction. Tell you what.
Semmonen erikoisala. And I'll order up something so fiendish, angels will cry at the sight of it. I'll just have to pop down to the tropics for a bit. So take a load off. Lähtee se aseen reissulle Sonic Universumiin taas. No. Mulla on kyllä ihan samanlainen fiilis, niin joka kerta kun pelaa jotakin Sonic-peliä. Onyx Roses. Haulikoit. No se ei oo ihan vielä niinku tässä hyppysissä. Detsuzanko. Mun mennä just 29,000 kusetusta. Gap closer. Breakdance. Do the splits and then spin your outstretched legs in this lunging kick attack. Afterburner kick. Täällä on vaikka mitään hienoja vehkeitä. No tämä me otan, että... No. Ei ollut tarkoitus kokeilla sitä. Sillä me pärjätään hienosti. Tarvikin vaan jonkinlaista aerial arsenaalia. Ei kävi varkas, se tuli hakattuna takaisin nimenomaan. Se on tuo Rodi vähän semmonen erilainen kauppias. Sevy Geemy. Mitä selvetti? Fancy bumping into you here. Kovea meidän korut. Out to find some answers about your past, are we? You've quite the familiar face, and using the same powers, but you'll have to forgive me. Do we know each other? Same powers? Don't make me laugh. Your little dip in that lake has left you a bit rusty. Oh, I've been high and dry for 20 years now. The only rust on me is from the lack of any real challenge. Perhaps you're up for the task. You've already disappointed me. Hey. Tuo on kyllä aika ikävästi tehty. This is a moment I've long desired. But you've forgotten your destiny and wasted the past 20 years. You're right. I do seem to be having trouble remembering things of late. Would you be so kind as to take it from the top? Two overseers, the eyes of the world. They are the power behind everything. John, as heir to the clan,
The time has come for you to prove your right to fight under the Umbra name. You may select opponents of your choice. Then allow me to face the outcast. None! Helene Kiadagat! The child is of impure blood. Challenging her would be a violation of our tenets of faith. It would not be the first time we faced each other. Kiad? Will you face me in this hallowed arena? Well, if I must. But I pray you've got a little something for me in return. You know, I'm very fond of stuffed animals. Filmirullametodi on kyllä ihan hyvä tapa säästää tuotantoaikaa ja resursseja. Ei tarvi animoi kaikki. Onko painu tästä elokuvaa? Joo, siitä on tehty mun mielestä anime-elokuva. Mutta tuota, minä en ole nähnyt sitä, joten en osaa sanoa, että onko se hyvää vai ei. Mutta tämmönen muistikuva mun on, että... Miksi mä tappelis maassa, kun pystyy tappelemaan seinällä? Välittömästi, kun ei voi käyttää witch timea, niin mä enää mennä paskahaussu. Piti olla minibossi välissä, että pystyy tutorialisemaan se, että pystyy juoksemaan seinällä. Vain, että ei tee mitään pienellä tavalla. Koska jos ihmiset ei ole tietoisia, niin Kamiya, joka on ohjannut tämän pelin, niin aikoinaan loi Devil May Cryn, joka näkyy aika vahvasti tässä pelissä. Aha. Paljon rumeempi sen maski alla. Vai muista, mitä on joskus tapahtunut. Joo, vaikuttaisi vaan siltä, että kevyyttä amnesiaa. Tai niin kuin joku normaali ihminen saattaisi sanoa, niin muistinmenetystä. Iso ovi. Punainen harakka. Mä haluan tuohon harakan. Ei mä oikeastaan muu kiinnosta. Ota kiinni siitä. Yes.
Umbran Tears of Blood. Tämä hidastysysteemi oli varmaan tätä collectablea varten. Mä oletan, että tuo on collectable. Varmaan jos olisi jotenkin olennaista, niin vähän vahvemmin tutorialisoinut sitä. Ah, okei. Okay. Pitää käyttää tätä systeekkiä tuo. Muda. Hyvä. Tämä meni hienosti. Kisse. Kisset on vaan jämähtänyt paikoille. Niillä on joku mietintä tuokin tuossa päällä. Siellä se juoksee, että pölly vilkkuu. Se on niinku lause, joka tiivistää hienosti tämän pelin osittain. Mies luoteja. Lukemista. Kaikkea löytyy. Ikinä ei ole painotella tekemistä pulaa. Us here together and it will never tear us apart. Se oli aika pelimies. Näillä on kyllä hienot asut. Sayonara. Fleur de cirée, eau de parfum. Such a wonderful floral bouquet. With its subtle hints of rosemary. You know, in the language of flowers, rosemary equates to remembrance. Which doesn't quite equate to you, now does it? Bayonetta! Shit! Will you stop that? That little park on Enzo was a nice touch. Seeing you here, I suppose it wasn't the only one. You've certainly bloomed, haven't you, my little Cheshire Puss? I'm not your pet. The name is Luca. A name you'd better remember. Shit! Damn it! Wait! Melkein kävi huonosti. You can't just run away from me like that! I know what I saw that day. Harmittaa, kun käy näin. Möhkökissä. But I know they're real. I know the truth. Mm.
enkeliystävät tulee kertomaan Kyösti Kalevi kakkosen sanomaan. It's the same smell that clung to the air the day my father was murdered. Which means I'm right on your doorstep, Bayonetta. I'll let you in on a little secret, Cheshire. The name is Luke. You need to hone your sense of smell, my dear. There's no rosemary in the perfume. After all, rosemary's a demon repellent. Iskaa perkele. Soittaa taas torveisiin. Olin unohtanut ihan kokonaan, että se pystyy käyttämään noita enkeliä asseita myös. Hauska lisä. What the fuck? En muista, että tuollainkin pystyy tekemään. Iso köpi. Et kai sinä koeta lyyä minua. Se on aika ikävästi tehty. Noin. Toisaalta sinut tappasin, niin siitä saisi sen kirveen, joka olisi oikein mukavata. Noin. Iso haliin mä en sit tehä. Ei myös semmosia ruveta. Hipaarit alkaa olla vähän vähissä. Koska mennä syys se tikkari. Mistä niitä käytetään? Se on semmonen asia, jonka olisi voinut selvittää jossain vaiheessa, mutta... Tämä tuota turhaa. Vähän se on vaan välillä elää vähän tälleen vaarallisesti. Se lähti karkkuun. You only run away so fast because you've got something to run from. Me! But you can't escape me forever. Semmosta vaan tuntuu, ne enkelit on pikkasen suurempi ongelma kuitenkin. Hopeaa. Okei, se on semmonen nappi. Item. Voi nyt pindata jotenkin. Ei pitäisi syö sitä tikkaria, jos ollaan chapterin lopussa, niin sitten vaan mennään ihan turhaan. Se on kuitenkin chapterin alussa varmaan tulee täydet hipaarit tänne, minä ainakin olettaisin.
Asioita rikkomalla saa näkyä myös HP:t. Pitääpä siis harrastaa sitä. Kuka siellä? Uh-huh. Ai. Niin sinä olisi tietysti hypäätä. Vähän fiksumpi ihminen. Mutta... joskus pitää elämässä tehdä huonoja päätöksiä. Nyt ollaan kyllä oikeesti. Noin. Älkää alko tuommosia. Aina yhtä hyvältä tuntuu nuo finishit. Varsinkin jos saa tommosen mega alkaa hyökkäyksi. Arkkuu! Pystyy heittämään roskiksella. Olisiko täällä jotakin kombolistaa? Tää voisi nopeasti vilkasta. Magical Techniques. Niin, sillä on tommosia pause-komboja myös. Jaa, no sitten pikkasen jos hillitään sitä napin hakkaamista. Yhy. Noin. Eipä nyt rikota näitä kahvilavehkeet. The Burble Butterfly. Noin. Ikäviä oot. Lyötti tuolle. Siinä kun ennestään juo mitä tapahtuu. Älä mene karkku. Halata. Ai jaa. Sinä päätit saapua. Eikä se pahalta tuntunut, kun perseelle potkasin tuolle. Toi kaverin. Tuo on kyllä vähän epäreilu. Koitetaan sinut vaikka tappaa ensin. Sitä voi ottaa tämä kirves. Ai! Kuka antoi taas luvan tehdä tuolle? Tää teki aika hyvin damakea tuo kirjus. Ruoka-aika! Nami nami nams. Sunnuntai-ateria. Tuossa LP-levyssä on tommonen aseitten kuva. Varmaan unlockkaa niitä aseita eikä musiikki. Golden LP featuring the crystallized voices of angels, some sort of silhouette is drawn upon the surface. Guasi una fantasia. Äsiä kun nyt kaipaisi sitten baarissa taas selviää.
Ykkönen ei pysty, mutta ei lentämään kunnolla, vaan pystyykö? Ykkössä ei pysty. Minun mielestä kakkosessa on jonkinlainen harakkaformi, mihin voi muuttua bajonetteja. Liidelle vähän ympäris. Iskään nyt on ihan rajatonta muistaakseni se lentäminen, mutta... Tässä pystyy tekemään tommosen perhoshypyn. Ei pysty leijumaan kuitenkaan. Lorea. Kävään kahtomassa, että olisiko täällä uusia vehkeitä. Another LP? Working me to the bone. But no need to pity me. I was bored anyways. Aa, niin se lähtee aina kun sille tuo uuden LP, niin se lähtee käymään sille Sonic Universumissa hakemassa meille uusia murhavehkeitä. Shape, but the workmanship's solid. Now, go put this thing to good. Shuraba. Tääkö ne japaninkieliset nimet, tai paremminkin kani-nimet noihin aseisiin sen takia, että meillä on subtitle default settingin japaniksi. Se ei sitä huolimatta, että tekstitykset ei ole päällä. Universumi on vissi äärettömästi aseet. Todennäköisesti. Se kuitenkin on niin universumi. Se olisi niin pitkään jatkunut, jos... Pitääkö meidän ostaa ensin nämä? Pitäisikö meidän säästää noihin haulikoihin? Jos tehdään sille. Se olisi vaikka kohta potentiaalisesti voisi tulla bossi vastaan, niin siitä voi ehkä saada vähän enemmän rinkeleitä. Kerkesin sekunnin kahtomaan tuota komboa, niin piti heti välittömästi testata sitä. Iron Maiden. Ai. Hei. Pitikö noin nopeasti lyhy? Korkoken käsuu. Timaanki. Broken Moon Pearl. Piece of Moon Pearl gathering two of these will increase the limit of your magical power. Jaa. Kuulostaa sitten ihan keräämisen arvoisilta. Pitikö täällä tehdä jotakin hidastushommia? No kyllähän niitä oli. Ai, lyö, lyö, lyö. Ei ole sitä päärällä. Se oli se niinku just kalkuloitu. Easy peasy, lemon squeezy. Ja sitten tuolit paskaksi. Maria tosiaan mainitti, että menisi kaikki aika paikkoja tutkia se, niin siitäkin se pelissä muistaakseni ihan palkitaan. Hyvä chapterissa on varmaan ihan hyvin secrettejä muistaakseni, mutta niitä nyt ei ajan takia tässä striimissä kamalasti etit. Koitetaan vaan pelata eteenpäin ja katsoa, että mitä peli tarjoaa. Se on vielä puolitoista tuntia aikaa melkein.
played enough hide and seek, my scurrying little friend. Just a child? Ei vaikuta kovin uhkaavalta kyllä. What are you doing running around, Vigrid? You're certainly not dressed in your Sunday best. Painotellaan vaan semmoset erilaiset äidinvaistot. Ystäviä. Oho. Sinä. Noin. Pää tuntui pahalla. Sekin tuntui pahalla. Teitä ei olla mitään healing itemeitä mukaan. Edetään nolla haupalla niin pitkälle kuin päässä. Tönäs minuuden kuolin. Shadow remains cast. Skip. Ai. Ai. Mitenkä sinä tuolle? En nyt jotenkin kykene ennakoimaan asiat. Mutta ennakoin liikaa asiat. Gibbons. Sain muistaakseni mitään limittiä on nytten. Mä oon mennyt jotakin tämmösiä matskuja täällä. Jaa. Väärä tikku. Yes. Ei riitä mihinkään. Mennäs nämä. Tehdään nyt isoja vehkeitä, kun on kertynyt näitä resursseja. Ihanat. No sitten. Se nyt menisi vähän paremmin. Hyvä on tuo skippi kyllä, kun ei kerkeä ihan silleen, niin kuin pikkasen on vajaa tuo lataus siinä vaiheessa. Noin. Ilmeisesti silloin, kun se aina kuollaan, niin silloin se haluaa hyökätä. Just tuolle. Onneksi osasin seurata omaa neuvoani.
paissa meitä kyllä pieksään. Kuolee. Ai. Välittömästi löi putkeen. Noin. Jaa, tässä on quick time eventtejäkin. Sepä on hyvä tietää. Luen kiitos. Heitetään niitä isoilla kiveillä. Hyysurullinen silveri, kun tuli niin monta vipeä. Muutama tappelu jäi tästä tuolta välisti. Moi vittu. Kivi patsas. Aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. Ei ollutkaan pääosuma. Se ei ollut mikään osuma. Nyt. Tätä rauhallisesti. Seitsemänkymmentä. Se on ihan kivasti. Eikö sillä saanut jotakin parhaita mahdollisia vehkeitä täältä? Red Hot Shot. Kiipats oli itsellekin tuttu tää pelaatessa. Hyvä, että muillakin on ollut tommosia kriisejä. Mä kyllä himottaisin nämä healing itemit, kun niitä tuolla bossissa tuntuu. Tuntuu olevan ihan kätsi. Tätä on semmonen. Mut sit toisaalta. Tämä on niinku healing potioni, mutta se voi käytetään automaattisesti. Me otetaan tämä, kun on nyt 70 pistettä. Ei nyt ihan kamalasti merkkaa, että saa 20 pisteestä vielä konvertattua ne loput rinkeleiksi. Ja toki tulee herkästi, jos ei muuten noita QTE-kohtia. No yksi ainoita puuttuu tässä pelissä. Joo, se on ihan totta. Kyllä se tuli vähän silleen puun takaa. Ei mitään muistikuvaa ollut, että niitä on semmosia. Niitä toisaalta ne tuli vasta nyt ensimmäinen, joten toivon mukaan niitä ei ihan kamalasti oo. Tallennetaan ensin ja käyvän title screenissä vaihtamassa nuo subit päälle. Koska välillä on vähän semmoista haamupuhetta, että olisi oikeastaan ihan kiva, jos olisi. Subtitlet. English. No, ei varmaan tässä voisi enää tarvitse tutorialia. Sen pelattu sen verran. Tämä on varmuuden vuoksi tuosta. En tiedä, minkä se laskee checkpointiksi. 25,000. No matter how much you ask, I'm not putting a chainsaw on your arm. So what do you want? No, mitä hyvä olisi, jos saisi moottorisahan kätte. On kyllä aika varma, että tässä on joku moottorisahan asain muistakseni. Tai sit se on ainakin kakkosessa. Tää on Rodin's Treasures. Coming soon.
Miten hyvä antoi vaatet tuolla taustalla. I love chicks. Sepoja pingviine. Evil Dead viittaa se. Mä en oo sitä nähnyt, niin se meni multa ohi. Nautin muuten vaan visuaalista. Vähän tekis mieli säästää noihin haulikoihin, mutta... Ja Umbran portal kick. Whenever a magical portal warping above the opponent's head and delivering a devastating kick. No, ehkä me säästetään vielä. Katsotaan, jos tulis vaikka... Jos kohta tulis yksi iso bossitappelu vasta, siitä saisi vaikka paljon rinkeleitä. Stato! Näihin on kyllä varsinkin hyvin kätevät nuo subtitlet. If I was your child, I'd be an awfully ugly witch, wouldn't I? Yours is a face only a mother could love, and one I could never forget. If only I could remember where from. Yes, no, she cheers to stores or tea cheers. No, she bars his castle. No quarrel. You're in no position to decide that. See, my infernal partners love my ability to eliminate your kind. I figure your sacrifice would shut them up for a while. Blub, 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 blub. Semmonen purkaus. Enkelit taas vähän suuttuu. Eivät tykkää sille vittuille. Enkelin kieli on tosi mielenkiinnosta, koettanut opetella sitä ihan huvikseen, vaikka se onkin tosi rajoittunut ja vanhentunut. Sitten pitäisi joku semmonen kansallisopiston kurssi väsäät. Ei, ei saa lyö. Hei. Miksi te ootte tuolle liekeissä? Jaa, pitää olla... Twitch time päällä. No. Mitenkin mä tein oikein ammunistuttuna. Ai. Ai niin, pystyy heittämään autojakin. Ai. Nyt. Aseella pystyy luonnollisesti hakkaamaan myös tulessa olevia. Tuolla on sipareet. Ai, liian nopeasti löyt. Tuo ei ole sallittu.
Mihinkä suuntaan? Ei sinä siitä laavasta, niin minä... Noi! Koitan vähän niinku poistua tästä paikalta. Kiitos. Koila! Sepö koila. Sylkee tulta. Mistähän kenellistä tuommoisen saisi? Aika ikävästi tehty. Miksi ei minun Witch Time aktivoi? No nyt. Ai. Tuolla tulee kyllä kuolema meitä nautamaan. Höpsö, löi päätä tuo. Ai! Fiksuna poikana kävelin suoraan laavaan. Hiilikki on lopussa. Olisiko mitä jos nyt kuolisit? Puolikas LP. Sitä ei ole riittävästi hyötyä missään taloudellisessa kontekstissa, niin eipä sitä edes kansalaisopiston kursseja tulisi. Jos joku sitä tarpeeksi harjoittelisi ja laittaisi tarjolle maksua vasta, niin eiköhän siihen jotain opiskelijoita saa. Se on ihan totta. Hyvä olisi kyllä random enkelikielen kurssi kansalaisopistolla. Se oli healing itemi äsken, ja sitten tuo LP päätti ilmestyä ja samalla despavlas meidän healin vekoottimet. Vähän ikävä on nyt, jos kävelen laavaa ja kuolen siihen ja sitten menee se meidän super ressu itemi siihen. Oh, vähän ees healii. No täällä jotakin. Ilmeisesti ei. Hyvää huomenta. Aamunka jo. Oletan, että laavasta pääsee ohi. Tai sitten ei. On, pitikin odottaa. Enkelisurffausta. Random Beautiful Joe referenssi. Todennäköisesti jää minun äänen alle. Vai että seinällä haluaa sitten tapeilla. No, toivottavasti kuolet sinne laavaan. Ai, minä kyllä kuolen kanssa tuon laavaan kohta. Ei varmaan tuohon suuntaan.
Onnistuin, luojan kiitos. Kyllä se edes pikkasen varautti onneksi kuuteesta, mutta... Olisin tietysti kivempi, jos rulle tulisi joku selittämään aina silleen... tsemppaamaan. Oota, oota. Nyt paina! Mä näen tämän semmoiselta paikasta, että saattaa joutua tappelemaan. Täällä oli jotakin vehkeet. Ei. Tai sitten jos noita ei olisi ollenkaan, niin se olisi kyllä kanssa hyvä parannus. Koilaa. Toinen koilaa. Eikä murratko minua. Se on aika ikävää. Just oli jotakin puhetta tästä murhaamisesta. Antamaan pärjää. Ai! Sinne meni meidän red shot. Tuli hyvä tupla-osuma. Eikö teitä saa kuontaloon lyy suuttuvat? Koitan halata. Rippin pepperoni. Loput tuon megatonnit. Noise. Muutama kerran näköjään tullut tuota mashaus-komboa käytetty. Tervetuloa takaisin myös leijona jelluna. Arkku. Eikö meillä yksi ollut jo? Kyllä. Helmyjä. Pikkuhiljaa alkaa saa vähän tuntumaan tuohon kombattiin. Noin. Mä oon vähän huono paikka kyllä tapailla. Sitten tuli sitten vaikka tänne. Täällä on vähän avoimempaa. Elekee roiski koppi jäälle. Vigrid Catacombs. Kävään tässä vähän soppailemassa välillä. Hey, check this out. What are you buying? Ah, okei, okay. Se vaan haluaa tehdä referenssiä joka kerta.
What are you buying? Siellä ne haulikot odottaa. Which twist? Launch into the air with a spinning punch can also be performed in mid-air. Tämä tuo right trigger homma oikein on, en missään vaiheessa varmaan painon sitten. Pitäisikö sitä kokeilla? Tuleeko siitä joku mega dance stance? Ah, niin se on niinku kesken dodge. Niin, se on dodge tuossa napissa. Ah, okei. Okay. Ah. Se on niinku tämmönen Bayonetan versio Mario hypystä. Näköinen siltä. Tässä ei varmasti tapahdu mitään. Tuon ei kyllä oikein yleitä meidän hyppy. Täällä on tullut tämmönen yksi pilari. Eikä sen päälle ei kannata sitten hyppi. Enkeleitä. No se pää on kiva. Näin mietit. Ei kai tässä jää jummi. Ai. Jaa, vesipilareita. Mä oon siisti. Paljon hyvin idyllistä. Sydän keveni välittömästi. Broken witch heart. Gathering four of these will increase your, the limit of your vitality. Jaa, sekunnus. Deheki. It seems like that strange hourglass is able to turn back the sands of time. What once was broken is now whole again. I wonder if that power stays true in the other dimension as well. Okei. Okay. Pitääkö mun kantaa sitä mukaan? Vai pitääkö mun vaan lähteä helvettiin täältä? Käydään kahtomassa joskus se yksi systeekki tuolla. Korjaantuu. Ei se näköjään itsestään korjaantu. Ehkä se pitäisi ottaa mukaan.
Olispa saatu Jakusa nolla tähän maratoon, niin siitä ei olisi ollut disco. Se on kyllä täydellinen videopeli. Oli ensin vähän, että pitäisikö se ottaa Jakuseroa, mutta sitten minä jotenkin ajattelin, että no minä pelaan sitä peliä alusta ja se alku on niin hidas. Mutta ihan hyvin, minulla olisi varmaan ollut save kyllä, missä on. Alkaa Majima kohta, niin se olisi ollut ihan täydellinen kohta aloittaa. Ensi kerralla sitten. Elekee tulko, kun mie juoksen karkkuun. Mä ajattelin, kuolitte kaikki. Sepä kiva. Siisti, että Jakuza Vitoinen on maratonissa. Minä en sitä halua kahtoa, koska minä en ole sitä vielä itse pelannut, enkä halua spoilaantua, mutta tärkeintä on, että on Jakuzaa saatavilla. Näin on oikein päässyt vielä syventymään siihen. Remaster Collectioni, mulla on vielä kolmonenkin ihan aluilla. Ei saa sylke tulta niskaan. Hallelujaa! Lisää sydämiä. Se maratonissa ei ole mikään pakko aloittaa alusta, jos siis pelaa tallennuksen Majiman osuuden alkuun, niin sitä voi laittaa omaan vuoron tulille. Joo, jotenkin aikoinaan kun ilmoittauduin tähän ensin, niin aivot voi jotenkin välittömästi ajatteli, että no totta kai sinä aloitat sen pelin alusta. Mutta sitten kun olin jo kauan sitten ilmoittautunut, niin tajusin, että itse eilen mietin asiaa. Ensi kerralla on fiksumpi. Se on kuitenkin maratonineitsys on menetetty tämän myötä. Ei saa heitellä kiviä. Onko täällä lelujaa? Kyllä löytyy lelujaa. Vielä yksi sydän. Nopeasti on kyllä yli 2 tuntia vierähtänyt. Ajattelin, kun ilmoittaudu, että onkohan 3 tuntia liikaa, puutuuko perse, mutta ihan hyvin olisi voinut 4 tunnin slotin ottaa. Heleposti! Siis johonkin aikaan maratonin, kyllä. Kyllä! Sanotaanko näin, että ahdistushäiriöstä kärsivänä ihmisenä oli vähän sillä rajoilla, että uskaltaako ilmoittaa tuo vai ei, mutta hyvinhän tuo männy. Muutenkin striimaus vähän semmonen uudempi harrastus vielä, sen kun minä viime vuoden loppupuolella minä aloittelin. Vähän sille huvikseni vaan. Pelasin Grandia 2. striimissä. Pystyn nostalgia fiilistelemään muiden ihmisten kanssa. Tähtien tarpeeksi ylös, että olisi ollut tuota pää huijasta. Rigged. Jos nyt otetaan tämmönen iso hiilitikkari. Tää välillä vähän koittaa lukea chattia.
minun kanavalla ei ihan kamalasti ole chattiaktiviteettia monesti, niin ei ole silleen skannaamaan kummemmin. Pelin kanssa saa kyllä ajan kulumaan ihan tosta vaan alusta loppuun timanttia. No se on kyllä ihan totta. Mä oon erittäin mukava pelata, niin se menee hyvin kepeästi aika. Sujuu ottaa peli, mistä tykkää oikeesti. No se on ihan totta kyllä. On muodostunut semmoseksi yleiseksi neuvoksi itselle aina ihan noissa omissakin striimeissä, että ei oo niin justiinsa aina meneekö asiat ihan nappiin, kun on hyvä peli, vaan mitä on mukava pelata. You bring me enough of these halos, and maybe I can buy a ticket to space. Always wanted to be a bald space marine. What can I do for you anyways? Montako lainia Rodinilla on nyt? Muutenkin Suomi-streamit kommuuni on ollut kyllä hyvin mieleinen paikka, vaikka nyt en diskussa ihan kamala aktiivinen on ollutkaan, mutta on semmonen, varsinkin tässä maratonistriimissä, ollut semmonen sopivan lämmin fiilis. Yhtenäinen fiilis. Saa jutella ihmisten kanssa ja jauhaa paskaa ja kaikki on ollut tosi mukavia, mutta ei silti tunnu siltä, että niinku, kun jossakin kommunissa on vähän semmonen kevyt circle jerk menossa siellä, että on niinku mahdoton päästä siihen porukkaan mukaan. Täällä ei ole ollut ollenkaan semmoista meininkiä. Onko täällä joku uusi juttu? Ei, mä oon kaikki vanhoja. No minä saan sitä edelleen siinä asseissa. Toivon mukaan ne haulikot saadaan ostettua ennen kuin tämä striimi loppuu. Tallennus. Se tuohon niin vähän implikoi kyllä. Cardinal Virtue of Fortitude, se kuulostaa ihan bossilta. Ja minä ainakin muistelis. Kohta se meille selvii. Kolisium on vielä alu. Mikä se on bossitappelu? You again? And here I thought I'd seen the last of you. Fortitudo. I'm sure you'll be more than hospitable to me this time around. Suostelmit yhteisö on kyllä ollut mukavaa yhteisö, josta uusia kavereita tullut. Joo, kyllä. Erittäin mainiomesta. I'm sorry. I forgot to mention one of the reasons I hunt your kind. You're much too ugly not to put out of your misery. Mock off, Featherface. Tänne kyllä tämä painettu varmaan Steamista hommaille kanssa, jos siellä vielä on. Kyllä on, ja joka kerta kun on joku Steam sale, niin se on siellä vitosella. Erittäin halpoja pelejä. Vanguishin kanssa on mun mielestä ihan sama. Noi! Hei. Vähän epäreilu oli kyllä tuommoinen. Ah, meillä on joku Super Witch Mode päällä. Kaikki hyökkäykset on tommosia megalekoja. Tekninen termi. Noi, laava koskee. Vähän hipareita. No. Ah!
tuolla olisi varmaan kiivetä tuota pilaria tietysti. Jos haluaa. Se pää tuntui pahalle. Näitä ei oikein voi tehdä mitään tässä. Mutta nyt voi. Tulee kyllä kuolema ihan kohta, mutta... Just tuolle. Ai vielä jäi hiparet. Mutta mitä kävikään? Vasta näkökulmasta lurkkaajat sekä aktiiviset keskustelijat ovat kaikki yhtä tervetulleita. Kyllä mä keksin puhuttavaa yksinäänkin pääasia, että itselleen niille, ketkä katsoo hauskana. Mulla on ihan sama filosofia. Minä olen ihan yhtä otettu, jos siellä on lurkkaajia. Istumassa kyllä minä aina osaan ihan höpöyttää, niin kuin saattaa huomata, niin tämä minun ajatuksen virta on täysin sattumanvaraista, eikä siinä ole mitään järkeä, mutta ääntä kuitenkin tulee aina jostakin aukosta. Hei. Ai. Mutta pääsin vielä hetkeksi katsomaan Bayonettaa, eikö vaan. Huomenta ja tervetuloa huopatasutehtaalle. No. Hit me. Jaa, se oli se äskeinen laavakohtaus, vähän semmonen niinku fail state melkein. Söi minut ja räjäytti koko universumin. Aika iso kokoinen kaveri on kyllä tämä. Vähän eri kaliberi. No, tekemä nyt tuolle. Mitäpä tiet? Meinnätkö sinä ison pompun tehdä? Ai sinä sinne menit. No sitten. Äiskää, apua! Se oli nätti heitto. Mä en sit minut grillata. Joten haluais kyllä kuolla. Se on tiimalasin maaginen voima. Montako Bayonetta on ja mikä toi Vanish? Bayon tuolla PS3, se on varmaan se Vanquish-paketti. Siinä on tuota... Aha, löin kiveen takaisin. Se oli siisti. Siinä on Platinum Gamesin yksi toinen. Tämän aikakauden peli Vanquish, joka on semmonen third person shooteri.
josta on oikeastaan hyvin reilu kuvaus, joka on Bayonetta, mutta niinku ampumisen kanssa. Bayonetta on 2, mutta 2 on eksklusiivinen Nintendo platformille, koska se on Nintendo publisher. Ja 3 on kehityksessä ollut aika kauan, mutta siitä nyt ei oo ihan just saatu uutisia. Sitä ollaankin oikeastaan odoteltu aika kauan tässä. Mutta hyvä, kun oppi lyömään ton kiveen takaisin. Heitto, heitto. Kes. Pian tauntat. Ja sitten ottaa välittömästi turppa. Minäpä aika kova hitboxi. Meinaisitko sinä taas räjäytä tätä paikkaa? Väärä suunta. Niin hyvälle. Kuole, saatana. Vähän demonilemmekeille syömistä. Suutuit. Tikkari. Mennäs tärkein tipahtaa. Sinä oot siellä. Voiko sinua lyödä tässä? Voi. Ai että, sepä on kiva. Ai. Mielestäni dodgesin, mutta pelin mielestä en. Ai. Onneksi en jäänyt alle. Mennään kyllä aika tiukalla. En vaan jotenkin kykene dodgeen.
Please kuole. Ei. Aa, niin lähelle. Ah, toivottavasti saadaan tosta tokaasta feistä kuitenkin aloittaa. Sitähän minäkin. Ainakin pikkasen helpompia dodgekko. Missasin. Jostakin sen piikkifeissin, se olisi aika hyvä. Oi. Se oli kovaa taklaus. Perkele. Todi. Korppi tällä kertaa. Pahoi käärmes on lomilla. Nom. Hyvä. Aukko jäi tuohon keskelle. Hyvin vielä kuitenkin juttu luista. Foretold? Explain yourself. Muistaakseni jos ostaa Bayonetta 2 fyysisenä, niin siinä saattaa tulla se ensimmäinen myös mukaan. Mulla on vähän semmonen muistikuva. Se olisi niinku ihan se NS-perusversio. Huhhuh, miljoonia achievementtia. Tahas kive. Oh, what a day. Rakkonen fyysinen, mutta kun se käytetty Switchin se koodi ykkösenä oli käytetty, niin just se on harmillinen sivuefekti tuommoisessa. No, mitenkään mukaan osuu. Headshot. No, 65 on ihan hyvä. Saatais yhden megatikkari ostettu.
Toisaalta nyt saisi... kaksi noita pienempiä. Tästä se pitää pintata erikseen, joka on hyvin vaikeaa. Otetaan tuo. Jos olisi halunnut, niin olisi tietysti voinut vain konvertata kaikki nuksi rinkeleiksi. Olisi ehkä tuurilla riittänyt siihen haulikkoon jo. Vehkeet. The Lost Holy Grounds. Semmoinen 25 minuuttia on tässä vielä aikaa. Tuurilla voisi ehkä tämän yhden chapterin kereet. Käy vähän kuitenkin kaupassa ensin. You here for business or pleasure? Either way, I'll hook you up. Siellä ne odottaa. Nämä on niitä superkalliita vehkeitä. Vähän kyllä napostelisi nämä tekniikatkin, mutta... Stay the course. Tahdon haulikoita. Where the hell am I? I'd better have got frequent flyer miles for that flight. What the heck-y? Melkein meni paskahousu. Puhdasta plateinaa kerrankin. Noin. There's a powerful barrier here, but something on the other side is giving me a strange sense of déjà vu. Tuleeko nyt uusia ystäviä? Wolverinen ystävi. Ai toi on niin aggressiivisesti rupesit. Minä luulin, että tässä niinku olisi jonkinlainen hengähdys ensi edes ollut. Aika nopeasti lyötty myös, joka on vähän nihkeilevää. Onneksi mulla on tämmönen torture-attack. Ai sitä pitää pyörittää. Sorry. Sinne meni. Hei. Nyt. Koitetaanpa nyt vähän kiltimmin kuitenkin olla. Hansikkaat sai silti. Elää nyt. Ei saa murhata. Nämä oli vähän nihkeitä ystäviä.
Sonata in DK448. Kuulostaa lupaavalta. Noin. Mitäkin sinä tuolle löit minua? Tääkö nyt oikeesti mennä sitten murhata minut? Kits. Curious, isn't it, Cheshire? What's also most curious is how a child like you has kept afloat in this town. The name is Luca! And don't you think it's a little strange to be worried about my well-being? Sure, the Festival of Resurrection has peaked security. The thing only happens once every 500 years, can you blame them? Besides, when you look as good as I do, security isn't a problem. A killer like you, on the other hand, I'm sure you've found a way. That little girl. I've seen her somewhere. My dear, sweet child. She is the key to your future. Save yourself. Tell you learn my next level, my boss. Hey, don't go freaking out on me. We both know you came here for something. But what you don't know is the closer you get, the harder it's gonna be for you to get away from me and what you've done. You'll have to fess up to it all. I can't wait for you to get your hands on whatever it is you're after. Let me guess, you want a cut. Well, if you're still alive by then, perhaps you can appeal to my generosity. Still alive? You may be standing right in front of me, but you're definitely not living in reality. Which is a shame. Because the truth is always going to be the truth. All I see when I look at you, the real... Joo, olen näkemättä Josuke perässä on nelistä aina, kun Lukaa puhuu. Se on... Mulla tulee nykyään Spider-Man mieleen aina Juri Lowellista. They can't reject the truth. The truth will set me free from your black stain on my life. The truth will allow me to expose you to the world. Then, I'll have won. And I'll do it without stooping to your level. Because I'm not a heartless witch like you. Whoa, whoa, whoa! Mä suurimmalle osalle eka mielikuva tätä nykyään. Se on hyvin mahdollista sen verran monta kappaletta on se peli myy, niin sen verran mainstream-hahmo. No ensimmäinen Yuri Lowell -hahmo taisi olla Tales of the Abyssistä aikoinaan. Olisiko minä 2007 sitä pelannut? Siinä oli kans päähahmo ääninäytteli. Oh, you don't wanna piss her off, let me tell you. Hell hath no fury! Puristi, apina. Nyt kaikki taas silmät kiinni. Äkki. What the? Filoven täällä mies, jolla on maailman animeen ääni. Se on kyllä ihan totta. Hyvin soveltuva tämmösi. Tai siis, tämä nyt ei oo. Tämä on anime, mutta ei anime. Mutta monissa anime-peleissä on. Tuntuu, että se varmaan jo kaikissa Talesissa kanssa. Vaikka oikeesti se on varmaan pelkästään Abyssissä. Mutta muisti on hyvin erikoinen asia. Fearless. Iso doggo. Grapple doggo.
söit minut? Hei, nyt. Pitäisikö mä käyttää näitä tikkareita nyt kun ollaan? Tällä ihan viime hetkellä. Sinne män. Älä syö mua maistun pahalle. Se on kyllä hyvin mahdollista. Trumpetti immeiset saapu paikalle. Sinne tipahti trumpetti immeen. Just kärkis. Saat ihan raakakin kiinni vielä. What this? Ääni, joka työntää pois animesta. Saapunut. Pimennysverhot on päällä. On tämmönen magneettinen pinta, iron bootsit päälle. Minipelitaistelu. Tämps. Lisää näitä ystäviä. Välillä vähän domina-hommia. Melko nopsa on kyllä tämä kaveri. Vähän semmonen pelottava melkeinpä. Siistää kyllä kaikki nuo vesi-efektit silloin kun on tuo Witch Time päällä. Hukkaan tämä torture attack. Saa paha ekstra rinkeleet. Harmoniaa. Nyt kävi näin. Ai jätet pitää uudestaan hakaat. Hei. Kyllä hyvin ikävi. Mm.
kuole. Kiitos. Koska tämä arku avata sillä aikaa. Ennen kuin tulee harmoni. Kärkis. Nyt saa hipaareita lisää. Toivottavasti itse ei nyt häviin. Se on aika ikävä. Yes. Please. Täys HP. Come on. Ei antanut täyttä HP. Vähän lisää edes. Tää lähti. Sieltä se moottori sä löytyi. Ai, tätä on vielä jäljellä. Ai, se moottori sehän sai vielä mukkaankin. Sepä oli kiva yllätys. Tässä tosiaan kun saa uusia asseita, niin ne saa päättää, että laitetaanko ne jalkoihin vai käsiin. Muistaakseni, olisiko se kakkosessa, jossa on jotkut moottorisahat. Ja ne pystyy pistämään jalkoihin ja sitten vähän silleen niinku rullaluistelemaan niillä. Koska miksipä ei. Ei kovin työturvallista käyttää sahaa noin. No riippuu tietysti vähän työnkuvasta, Bayonettalla on vähän tämmönen harvinaisempi ammatti. Täällä on ylläripylläreet. Broken Moon Pearl. Paljonko se maksoi ne haulikot? Nyt olisi 69 000, mutta saattaa silti olla pikkasen vaijaa vielä. You really wanna make a deal with the devil? Kohtaan tuo natsi oleva ja lopettelu aikakin. Kuusi puolisatta puuttuu. Onko tämä se Sonic, kun kerätään renkaita? No se on nimenomaan se. Sitten tuossa kehiteltiinkin omaa lorea, jossa Rodin hakee aina Sonic-universumista aseet. Please antakaa rinkeleet. No ei kyllä läheskään tarpeeksi tule rinkeleet. Tämä onkin Sonic Generations, kyllä. Täysin yksi yhteen. Jörmungandr staff. Sekällä keretään tämä tappelu vielä käyväjiä. Sitten olisi vähän niinku siinä tämä homma. No, kamera elää nyt. Petää minua. Jaa. Semmonen lintuystävä. Ai. Älä lyö. Ai. Hei, nyt. Mun vasta mä moottori sain, mä halusin sitä kokeilla, ettei. Yeah.
No, nää mielestäni kyllä dotkesi. Ai, löi minua. Yllättävä twisti. Nyt vois vaan suoraan aloittaa sitä tappelusta. Kiitos, toimin. Nyt raahoitu kamera, please. Läpetää minua tälleen loppuhetkille. Niitäkin saa tämmösen mega-alekan mukka. Kiva, että jättävät niitä kanuunat aina meille. Missä vaatteet menee välillä. Bajonetta on vähän semmonen erikoinen noita. Se aina summonaa noita superhyökkäyksiä ja demoneita sen tukalla. Ja näin ollen sen vaatteet on myös tehty sen tukasta. Koska mikspä ei. Täällä pystyy juoksemaan seinille. No sitten. Demoniskäärme. Nimenomaan täydellisen järkeen käypä se niin ei pidä kyseenalaista. Ai. No. Hirmu juglet. Jostain karkkuun sitten. Täällä tulitte kuitenkin perässä vielä. Mitä odottaa oven takana? Sitä emme koskaan saa tässä streamissa tietää, koska pikkuhiljaa rupesi varmaan olemaan minun lopettelun aika. Kas sillä on seuraavana, olisiko pikkuhiljaa jo valmista. No, tuolla on jotakin salaisuuksia. Lever. Täällä on jotakin salaisuuksia. Mystisiä perhosia. Hyvää päivää, Murdzu. Ai että, Streets of Rage. Minä en olekaan kerennyt sitä nelosta vielä pelaamaan. Sitä ihan mielellään tutkaille. Jos vaan tatuumia olet valmiina, niin minä voin lopetella tässä pikkuhiljaa. Kiitoksia oikein kovasti kaikille katselijoille ja seuranpitäjille. Oli. Sanoisin, että erittäin hyvä ensimmäinen maratonikokemus. Hyvää peliä, hyviä ihmisiä ja hyvää päivää. Jos haluatte minun kaunista naamaa katsella ja kuunnella kaikkea random mölyämistä, jota sieltä
ulos pääsee aina välillä, niin minua voi seurata tosiaan tuolla twitch.tv kautta Joakimbo kahdella olla, niin kuin se tuossa ruudulla näkyy. Mä striimailen aina ihan mitä sattuu, eli niin sanotusti variety striimejä. Torstai, perjantai, lauantai on mulla päivät. Viime aikoina ollaan pelattu Resident Evil 2 ja sitä ennen ollaan pelattu pelejä, joita en muista. Grandia 2 ja Oria ja Batmania ja oikeastaan aina ihan just silleen, että mikä sattuu päivän perstuntuma olemaan, niin se peli aloitetta ja sitten se pelataan alusta loppuun. Tosiaan, kiitoksia paljon. Seurailkaa minua sillä kanavalla, jos kiinnostelee. Ei kun vaan hyvää loppupäivää ja hyvää loppustriimiä ja maratonia. Ja seuraavaksi tosiaan katsellaan, kun tatuimme myllyttää jengiä kaduilla Streets of Ragein parissa. Yes. Kiitoksia. Ei kun vaan morjens ja hyvää loppupäivää.